pitkää. Kangasniemi vastaa Vartiainen. Raskaan sarjan yhteenotto maalin edustalla. Molemmilta hanskat pois ja kunnon Tapsan päivän tanssi tähän. Tässä ei anteeksi pyydellä, kun kaksi raskaan sarjan jyrää ottaa yhteen, mutta lopulta se sitten aika lailla kyllä yhdessä suin päätetään. Ja molemmat päädystä, päätyovista ulos. Vartiainen sinne vielä jo meni hieman tuuletellen. Ja Kankaanperä seuraa perässä.